Älkää rupeatko itse nyt mitään ruuvaille. Käy se sittele sun maja. Ei, äiti sitä kuulu. Sua kuvaa. Ei viitti, kun et oo saanut lupaa, niin ei saa kuvata ilman toisten lupaa. Saahan, jos me ei anna luvan. Ei, kun sun äitin pitäisi antaa lupaa. Tossa on poikien maja. Siinä on mun vanha sängynrunko ja... Nyt loppu kiroilu. Kuulitko? Älä mulla. Mä oon sun. Kauhi pipoa. Pipoa pipoa.